Moi, mä oon Hanna Skyttä. Mä oon kymmenkertainen fitneksen maailmanmestari ja tämä hetki vallitseva Miss Universe myöskin. Mä oon kirjoittanut neljä kirjaa ravinnosta ja on ravinto, ravintoasiantuntija ja sen lisäksi mä oon CTN Recovery Clinicin johtaja tällä hetkellä. Tulin tänne terveyssummittiin kertomaan lähinnä itsestäni ja urheiluurastani ja siitä, miten kaikin tavoin pyrin ää, sitä urheilullista suorituskykyä tehostamaan. Ja sitten taas vastapainokset, millaista mun elämä niin kuin muuten on. Ja toivon, että, että tota nähdään terveyssummitissa tai sitten jos ei nähdä, niin nähdään kadulla.